Miten sinä kohtelet itseäsi silloin, kun sinulla on vaikeaa? Osoitatko itsellesi ystävällisyyttä ja lämpöä, vai oletko ehkä ankara ja kriittinen itseäsi kohtaan? Meidän on usein paljon helpompaa olla ystävällinen ja salliva muita kohtaan, kun taas itsellemme olemme hyvinkin vaativia. Muiden kohdalla olemme tietoisia siitä, että joskus virheitä tapahtuu, joskus käsitämme väärin, joskus emme ajattele seurauksia riittävän pitkälle. Mutta silloin, jos itse tekee virheitä, voimme olla hyvinkin syyllistäviä ja ehdottomia omien valintojemme kohdalla. Viimeaikainen tutkimustieto osoittaa, että itsemyötätuntoa voidaan harjoittaa ja harjoittelemalla voidaan vaikuttaa omaan hyvinvointiin. Myös opiskeluun liittyvien haasteiden kohdalla voi olla hyvin tärkeää, että miten itseen ja omiin haasteisiin suhtautuu. Ehkä sinulla saattaa olla paineita siitä, että miten menestyt opinnoissa. Ehkä vertailet itseäsi muihin opiskelijoihin. Ehkä sinulla on jopa taipumusta perfektionismiin. Tällaisissa tilanteissa lämmin, ystävällinen tai viisas suhtautuminen omaan itseen voi olla tärkeää. Jos joskus opinnot kasautuvat tai suorituksia kertyy paljon yhtä aikaa tehtäväksi, voi olla hyvinkin tärkeää, että kuinka paljon aiheutetaan itselle ikään kuin lisäpaineita oman itsekriittisyyden ja itseluotujen paineiden kautta. Lempeä suhtautuminen itseen auttaa huolehtimaan siitä, että omat työskentelytahti ja omat työskentelytottumukset ovat kestävällä pohjalla ja että liiallinen vaativuus ei kuormita liikaa. Usein liiallinen vaativuus itseä kohtaan johtaa paradoksaalisesti epäonnistumisen kokemuksiin tai liialliseen itsekritiikkiin. Seuraavaksi pääset kokeilemaan harjoituksen avulla, millaista on ottaa itseen ystävällinen ja myötätuntoinen näkökulma. Kokeile tätä harjoitusta myöskin arjen tilanteissa ja tarkastele sitä, millaisia vaikutuksia sillä on omaan hyvinvointiisi. Istu tai makaa miellyttävässä asennossa. Vedä ensin muutaman kerran syvään henkeä. Tuo sitten mieleesi jokin sinua vaivaava asia, jonka kanssa kamppailet juuri nyt, tai jokin asia, joka on ollut sinulle vaikea. Muistele, mitä tapahtui, miten se edelleen vaikuttaa sinuun ja miten se saattaisi vaikuttaa tulevaisuuteesi. Pane merkille, millaisia epämiellyttäviä ajatuksia ja tunteita se saa aikaan. Aseta sitten toinen kätesi siihen kohtaan kehossasi, missä tuo tunne tai ajatus tuntuu voimakkaimmin. Ajattele, että kätesi on hyvin kiltin ja huolehtivan ihmisen käsi. Ehkä tuo tunne on voimakkaan rinnassasi tai päässäsi, niskassasi tai vatsassasi. Jos et tunne sitä missään kohtaa kehossasi erityisesti, aseta silloin kätesi rinnallesi. Anna käden olla siinä kevyesti ja lempeästi. Tunne se ihoasi tai vaatteitasi vasten. Ja tunne kädestäsi huokuva lämpö kehossasi. Ajattele, kuinka kehosi ikään kuin hellittää, avautuu ja tekee tilaa. Pidä tuntemaasi kipua hellästi, ikään kuin se olisi itkevä lapsi tai kallisarvoinen esine. Vie siihen lämpöä ja ystävällisyyttä, niin kuin kohtelisit henkilöä, joka tarvitsee huolenpitoasi. Anna myötätunnon siirtyä sormistasi koko kehoosi. Käytä nyt molempia käsiäsi ja vie toinen kätesi rinnallesi ja toinen vatsallesi. Anna niiden levätä siinä lempeästi ja kohtele itseäsi ystävällisesti. Ole näin hetken aikaa, tuntien yhteyden itseesi, pitäen huolta itsestäsi ja tuntien myötätuntoa itseäsi kohtaan. Kokeile vielä lopuksi, voitko vastata hiljaa mielessäsi kysymykseen, mikä on sinulle tärkeää tänään?